Hyvää aamupäivää jokaiselle. Ja hyvää itsenäisyyspäivää myös. Joo. Töissä itsenäisyyspäivä ja... Jos mä oon nyt ymmärtänyt oikein. Mitä mä luin tuota jo vähän netistä, niin... Suomi täyttää tänään 106 vuotta. Onneksi olkoon vaan. Sinne meni viimeiset aamukahvit ja... Pannus on vielä kahvi, mutta tuossa ei ollut enää. Niin tälleen. Tänään lähtee vielä vähän vapaaehtoistöihin ja tänään käyt vähän suikussakin ja tälleen. Mutta palautta piti, että iäre ja minä tautan vaan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa. Morjens.